No niin, tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Mennään suoraan syvään päätyyn ja ladataan vähän patruunoita. Heti tähän kärkeen, tää on mun tyyli tehdä patruunoita. Mulla on budjettivehkeet tähän patruunoiden lataamiseen ja joku varmaan tekee erilainen ja saattaa tehdä varmaan vähän paremminkin kuin mä, mutta yksikään ei ainakaan pesään jäänyt vielä, että kaikki on lähtenyt tähän mennessä. Ja käynti on ollut hyvä ennen kaikkea, että sehän on se juttu mitä tässä haetaan, mutta pitemmittä puheitta, niin ruvetaan valkkaa tosta sopivia hylsyjä meille ja lähdetään Nämähän on siis valmiiksi jo tumplattu ja supistettu nämä kaikki hylsyt. Mä teen yleensä sitä silleen, että mä kerralla aina teen isomman erän hylsyjä valmiiksi ja niitähän on sitten lähtökohtaisesti kiva kun ei tarvi kun ruveta vaan lataamaan, kun sulla on ripakopallinen hylsyä valmiina putsattuna ja oikeassa mitassa. Meillä on siinä 20 hylsyä ja sitten aletaan nallittelemaan niitä ja ihmettelemään. Tuossa meillä on varmaan siinä on 3-nalkaisin adapteri paikallaan. Tuolta otetaan vähän CCI-nalleja tuolta ja no niitä ei montaa ollut. Pistetään toi sitten pois ja otetaan lisää. Pitäis vielä olla laatte. Nää on vanhaa kalmistoa nämä. Ennen kuin komponenttien saati heikkeni, niin tuli niitä hamstrattua vähän vanhalla hinnalla. Ne on kohtuuttoman hintaisia mun mielestäni tätä nykyään, että miettii kuitenkin mitä ne ennen on maksanut. Mutta siitä lähtee nallitus. Kerätään välillä vehkeet pois ja ruvetaan ruuvittaa noita. Pannaas toi vielä on niin ja loput takas. 140 vittahousua. Se on luottoajo aina. Parhaiten käyvä ehkä kyllä. Niissäkin on jollain lailla käyntieroja kyllä noissa ruudeissa sitten tietysti, mutta tuolta vaakaa päälle. Katsotaan kuinka paljon tää ottaa häiriöä tosta. Pyörin vaikka tonne.
tonne ja tuossa on kuitenkin kamera pyörii tuossa vieressä nyt, niin jännä nähdä, että rupeeko numerot juoksee vaakan näytöllä vai kuin meidän käy. Ruutiannokset kohdalleen, että ne on sitten varmasti se määrä, mitä tasan se määrä, mitä ite haluan sen olevan. No niin, nyt meillä olisi hylsyt ruuditettu ja valitaan täältä yksi patruuna patruuna, mikä on valmiiksi jo ladattu aiemmin, ja säädetään holkki niin sanotusti alueelle ja otetaan toi pois. Noin. Ja sit lähdetään siitä tekemään ja katsotaan ollaanko me alueella. Joo. Sitten tullaan vähän kerrallaan kiinni päin. Pannaas toi ruustukki kiinni, ettei toi pyörit toi prässi tossa, ja vähän vielä saadaan kiristää holkkiin. Sitten aletaan olla ihan inasen vielä. Joo. 6-7 tavoite, ja se on nyt ton verran ylitte, että olemme alueella. Mitä suuremmalla todennäköisyydellä tämä on joitain tuhannesosia pidempi tai lyhyempi, joten pienet heitot aina sallitaan. Mittaillaan noin sit erikseen vielä sit vielä yksitellen. No niin, niissä olisi kaikissa luodit paikallaan, ja sitten käydään vielä erikseen kaikki läpi. Katsotaan, ettei mitään ihan järkyttäviä heittoja ole keskenään. Pistetään sitten sivuun, jos ja puretaan vasaran kanssa pois ja mietitään sitten, mitä on tapahtunut. Siinä meillä on 20 patruunaa ammuttavaksi. Eiköhän me näillä saada kivääri kohdalles. Tuossa on rasiassa. Samaa latinkia löytyy tosta muutamat lisää, ja tuossa on vähän tämmösiä eri kokeilueriä nuo, mutta joo. Mä luulen, että seuraavaksi lähdetään kohti ampumarataa, kun se aukeaa. Where
Wash away the little hellacious fun. No one, not another, the rub is wrong. Straight out of that we are sorry, heaven don't like you. Summer darkness, some friction. No niin, ampumaradalle saavuttu ja pyssy on tuossa odottelee ampujaansa ja eiköhän ruveta kohdistelee kivääriä ja katsotaan miten patruunat käy. Dodi, nyt rupeaa olemaan sivusuunta fiksattu. Käyntikin on ihan kohtalainen. Eli otetaan koro muutama naksu ylöspäin, niin ollaan keskellä taulua. Nyt on ruuvattu vaimeni paikalle ja siirrytään mettäpatikokeiluun ja katsotaan miten se käy ja mihin suuntaan tähtäintä siirretään sitten tarpeen vaatiessa. Tehdään sitten pieni analyysi. Meillä on täällä reikiä taulussa tosiaan. Nuo on ammuttu suujarrun kanssa ratapatruunalla, sillä mitä tuossa videon alussa tehtiin ja tossa on vaimentimen kanssa Hornady GMX 150 greininen kupari. Eli se on 5 naksuu pielessä. Vaimentimen kanssa sen tietää sitten aina kun lähtee jahtiin, niin kääntää sen 5 naksua. Toi on Fiokin tehdaspatruuna. Hyvä käynti siinäkin. Saman verran karkeasti siirtyy toisaalle. Mun mielestä metsästystilanteeseen ei mitään merkitystä, että saman verran kun kääntää sitten vasemmalle naksuja kiikarista, niin pystyy yhtä lailla käyttää sitäkin. Se on semmonen hätävarapatruuna ollut, kun sitä sai joskus aikanaan halvalla, niin tuli hamstrattua sitä, mutta pääsääntöisesti ammun kuparilla ja tuolla Hornady GMX:llä, kun sitä nyt vielä on jäljellä. Sitähän ei kaupoista enää saa. Mutta
todennäköisesti tulevaisuudessa kun ne loppuu, niin tullaan siirtymään Parnesin TTS:ää ja varmaan kokeilee Lapuan TRX:ää jossain vaiheessa. Se olisi päivä paketissa ja kaikki mitä lähdettiin tekemään tuli tehty ja pyssy on kohdallaan ja tiedetään mihin suuntaan tähtäimiä vähän säädetään, kun pistetään vaimennin mettälle paikalleen ja lähdetään jahtiin. Tää oli nyt tämmönen ensimmäinen video ja jos aiheet kiinnostaa ja vastaavanlaiset jutut, niin paina tykkää ja pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja ei muuta kuin seuraavaa videoa.